Moi! Onko Mielenterveystalo sulle tuttu palvelu? Mielenterveystalo on palvellut meitä suomalaisia jo yli 10 vuoden ajan tarjoamalla luotettavaa tietoa ja omahoito-ohjelmia oireisiin ja elämäntilanteisiin. Nyt Mielenterveystalo on uudistumassa, jotta meidän vuosittaiset yli 2 miljoonaa käyttäjää saisivat entistä parempaa palvelua. Uudessa Mielenterveystalossa löydät helposti tietoa teemoittain ja pääset tekemään entistäkin parempia ja tehokkaampia omahoito-ohjelmia. Meidän käytetyimmät omahoito-ohjelmat masennukseen ja ahdistukseen löytyvät nyt uudistettuina sekä aikuisille että nuorille. Omahoito-ohjelma tarjoaa paitsi tietoa, myös tutkitusti tehokkaita harjoituksia, eli työkaluja arkeen, sekä ammattilaisten videoita ja kokemustarinoita. Näitä harjoituksia voi tehdä itsenäisesti tai muun hoidon tukena. Mielenterveystalossa pääset selvittämään myös, millaisia hoitovaihtoehtoja on olemassa, mikäli kaipaat sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisen apua. Mielenterveystalon uudistus on tapahtunut osana Terapiat etulinjaan -hanketta. Mielenterveystalo.fi on käytössäsi juuri silloin, kun sinä koet ajan olevan hyvä pysähtyä hyvinvointisi äärelle.